Haukkavuoren tarinapolku on valmistettu Suomen kulttuurirahaston Etelä-Karjalan rahaston apurahalla syksyllä 2024. Käsikirjoitus, lukija ja pianisti Hanna Saarela. Äänitys Valtteri Backman, Kuma Project Studios. Tarinassa käytetty musiikki Hemmo Hiiren ja Paula Punatulkun teema. Wolfgang Amadeus Mozart, Turkkilainen rondo pianosonaatista numero 11. Auringon teema Edvard Grieg, Aamutunnelma sarjasta Per Gynt. Merikotkan teema Heino Kaski, Yö meren rannalla. Kappaleen käyttöön on hankittu lupa. Ilmattarien teema Frédéric Chopin, Nocturne numero 20 sis-molli opus post. Vuorenpeikkojen teema Edvard Grieg, Vuorenpeikkojen luolassa sarjasta Per Gynt. Jännittävä teema Modest Mussorgsky, Gnomus sarjasta näyttelykuvat. Käy toki antamassa tarinapolusta palautetta. Lähetä sähköpostia osoitteeseen hannan.musiikki@gmail.com.